No niin, terve vaan kaikille. Coca-Cola ostoreissulla tässä on tulossa kotiin päin, niin arvelin, että eiköhän tuota samalla voisi kuvata tuon Sotkamon läpi ja jo nyt autolla. Siitä on yksi pyöräpätkä jo aikaisemmin, vaan se on erittäin huono, sanoisin. Mutta tässäpä tätä nyt sitten tätä keskusta-aluetta. Tuossa meni jo Lidli ohi, niin Lidli. Mukava tämmönen auringonlasku meininki on. Tämmöstä täällä, tosiaan. Tässä on tämä hirveen salami, nyt sitten ylitetään sillalla, niin... Ja hirveen niemi on sitten tämä tässä tämä... paikka. Hiukkakin tuolta saattaa vähän näkyä oikealla puolen tuota. Ollaan tuo veneessä taas. Eikö hiljainen on nyt jo alkaa, kun kello on 20.09, niin tuon kylän raitti alkaa rauhoittua. No, se meni vielä tuo risteys. Eliasta on tosissaan nyt. Mikä päivä se? Mutta keskiviikko. Toinen päivä 9.2020. Tuossa tosiaan meni tori justi se. Tori meni. Kirkko alkaa jo tuolla horisontissa häämättä. Joo, tuosta jos jatkettaisiin suorana, niin sieltä pääsisi Kuhmoon. Minä nyt käännyin, menen tuosta jo kotiin, niin tuonne Ristijärvi kaettaa Salamin suuntaan ja sieltä pyörähän kotiin. Mutta tosiaan, niin siinäpä se oli se oikeastaan se keskusta-alue. Tuolla tietysti se Vuokatin seutu, sieltä voisi ottaa joskus ajopätkän kanssa sinne päin, niin kuin tuosta Lidliltä sitten Vuokattiin. Mutta ei siinä mitään. Eiköhän se siinä ollut näihin kuviin ja tunnelmiin. Ei vaan.